Eli tosiaan pidän lyhyen esityksen, hyvin perustasoisen esityksen siitä, mitkä on Suomen Akatemian avoimen tieteen linjaukset tällä hetkellä ja miten ne muun muassa merkitsee tutkimusrahoituksen hakijoille ja niille henkilöille, jotka saavat tutkimusrahoitusta Suomen Akatemialta. Ja mä tulen tosiaan kulttuuri- ja yhteiskuntatutkimuksen yksiköstä Suomen Akatemiassa. Se on se yksikkö Akatemiassa, joka tukee kulttuurin ja yhteiskuntatutkimuksen toimikuntaa, joka taas tekee rahoituspäätöksiä muun muassa taiteiden tutkimuksen rahoitushakemuksista. Eli tietysti nämä linjaukset, joita Akatemialla on, ei koske pelkästään kulttuuri- ja yhteiskuntatutkimuksen toimikunnan alla olevia alueita, eli humanistisia ja yhteiskuntatieteitä, vaan kaikkia Akatemian edustamia tieteenaloja, eli kaikkia tieteenaloja, joita Suomessa ja maailmassa on. Tässä on tuon lyhyt alkukuva lähinnä vain siitä, mitä Suomen Akatemia nykyään on. Siis jaamme nykyään noin 405 miljoonaa euroa tutkimusrahoitusta joka vuosi. Ja meillä on 4 tieteellistä toimikuntaa. Sen lisäksi toimii strategisen tutkimuksen neuvosto, joka myöskin jakaa tämmöistä strategisen tutkimuksen rahoitusta yhteensä noin 55 miljoonaa euroa vuodessa. Eli Suomen Akatemia on Tekesin ohella merkittävin julkinen tutkimusrahoittaja Suomessa ja rahoittaa nimenomaan tieteellistä perustutkimusta ennen kaikkea. Ja avoin tiede Suomen Akatemian näkökulmasta tarkoittaa muun muassa sitä, että tutkimusten tulokset niiden pitäisi olla julkisia. Ja se tapahtuu tietysti isolta osin niin, että tutkijat, kun he tekevät Suomen Akatemian rahoituksella muun muassa tutkimusta, he julkaisevat nämä tulokset, ja nykylinjojen mukaan mielellään tämä tapahtuisi Akatemian näkökulmasta avoimesti saatavilla olevissa julkaisukanavissa, esimerkiksi tieteellisissä lehdissä. Sitten tietysti avoin tiede tarkoittaa myöskin sitä, että aineiston tai datan ja menetelmien avoimuus on suositeltavaa. Tietysti tässä on erilaisia tutkimusetiikkaan ja lainsäädäntöön liittyviä rajoitteita, jotka kannattaa ottaa huomioon, jotka myöskin Akatemia ottaa huomioon. Ja hakijoilta nykyään, oikeastaan tästä vuodesta eteenpäin, viime syyskuussa, tuossa viime kuussa tapahtuneesta tutkimusrahoitushausta lähtien, olemme edellyttäneet rahoituksen hakijoilta tällaista aineistonhallintasuunnitelmaa, josta Mikko Ojanen juuri puhui aikaisemmin. Se on nyt siis pakollinen liite näille tieteelliset toimikunnille lähetetyissä rahoitushakemuksissa. Ja sitten myöskin Akatemia tarjoaa rahoitusta avoimen tieteen kustannuksiin ennen kaikkea sitä kautta, että monilla avoimilla julkaisukanavilla, tieteellisillä journaaleilla on artikkelimaksuja, jotta ne pystyvät kustantamaan oman toimintansa. Ja tähän voi hakea rahoitusta, kun hakee rahoitusta Akatemialta ylipäänsäkin tutkimukseen. Ja Akatemia myös suosittelee tiettyjä aineiston tallennusarkistoja tai repositoreja, joita tutkijat voivat käyttää, muun muassa tätä jo mainittua FSD:tä, yhteiskunnallista tietoarkistoa, Tampereen yliopiston yhteydessä toimivaa. Tietysti se, että mihin aineistoa tallennetaan sen jälkeen, kun tutkimus on ohi, riippuu siitä, millaisia erilaisia toimijoita on olemassa eri tieteenaloilla, eri aloilla, ja tietysti FSD Suomessa ei ole ainoa mahdollisuus. Eli Akatemia edistää ja toteuttaa kansallisen tämän OKM:n avoimen tieteen ja tutkimuksen tiekartan toimenpiteitä, ja rahoituspäätöksissä otetaan huomioon avoimen tieteen edistäminen näissä tutkimushankkeissa, joita hakemuksessa esitetään. Ja idea on tosiaan se, että avoimuus edistää tutkimuksen laatua ja vaikuttavuutta, ja se on myöskin osa hyvää tieteellistä käytäntöä. Eli julkisilla varoilla toteutetut tutkimukset, niiden tulokset ja myöskin niiden aineisto pitäisi olla mahdollisimman avoimesti saatavilla kaikille, eikä esimerkiksi erilaisten kaupallisten rajoitteiden takana. Ja kun Akatemia rahoittaa hankkeita, tutkimushankkeita tai tutkijatehtäviä, esimerkiksi tutkijatohtori- ja akatemiatutkijan tehtäviä,
Näiltä hankkeilta edetetään tässä sitoutumista julkaisujen ja menetelmien aineistojen mahdollisimman avoimeen saatavuuteen jatkokäyttöön varten. Ja totta kai tässä on edelleenkin nämä eettiset ja lainsäädännölliset rajoitteet, jotka on aivan perusteltuja monissa tapauksissa. Eli akatemia ei väkisin aio pakottaa joka ikistä tutkijaa, jonka tutkimusta rahoittaa, avaamaan aivan kaikkea, mistä tahansa riippumatta, vaan nimenomaan on erittäin perusteltuja syitä monesti sille, miksi kaikkia aineistoja ei voi avata, ja muun muassa sille, miksi kaikkia julkaisuja, kaikki julkaisutkaan eivät voi olla avoimesti saatavilla, joita tutkimukset tehdään. Myöskin tässä tieteellisessä arvioinnissa, jonka akatemia pyytää näitä rahoitushakemuksia varten tässä vertaisarviointipaneeleissa, niissä nykyään tässä siis tästä 2016 vuoden rahoitushausta lähtien arviointipaneeleilta pyydetään arvioimaan muun muassa yhdessä kohdassa arviointilomaketta, että onko avoin saatavuus, tutkimustulosten avoin saatavuus riittävää niiden mielestä, tutkimusalan käytäntöjen, parhaiden käytäntöjen mukaista, ja onko tämä aineistohallintasuunnitelma, jota edellytetään hakijoilta, onko se muotoiltu sen mukaisesti, mitkä on alan, tämän kyseisen tieteenalan parhaiden käytäntöjen mukaista. Tästä ei anneta numeerista arviota, ei siis että arviota asteikolla 1-6 siitä, kuinka hyvä aineistohallintasuunnitelma ihmisillä on, hakijoilla on, mutta joka tapauksessa tämä on yksi elementti, joka on arvioinnissa, hakemusten arvioinnissa mukana. Ja tosiaan sitten tutkimussuunnitelmassa pyydetään kuvausta julkaisusuunnitelmasta, tutkimusaineistosta ja sen suhteesta avoimen tieteen periaatteisiin, ja toisaalta sitten on tämä aineistohallintasuunnitelma, jossa kuvaillaan tätä aineiston hallintaa, säilytystä ja sen avaamista jatkokäyttöön mahdollisuuden mukaan. Ja sitten toisaalta organisaatioiden tutkimusinfran pitäisi myöskin tukea tätä avointa julkaisemista ja aineistoja. No, julkaisuista en sano oikeastaan ehkä muuta kuin sen, että kun mahdollista, akatemia suosittelee sitä, että avoimia julkaisukanavia käytettäisiin. Jos korkeatasoisia julkaisukanavia on tarjolla tieteen alalla, suositellaan niiden käyttöä. Ennen kaikkea vertaisarvioiduissa tieteellisissä artikkeleissa, tieteellisissä journaaleissa. Ja voi myöskin tosiaan julkaisumaksuja, maksujen kattamiseen saada rahoitusta. Ja vihreän tai kultaisen tien julkaisukanavia suosimme, emme niinkään tätä hybridimallia, jossa siis kustantaja ensin julkaisee maksullisen version näistä julkaisuista ja sen jälkeen tarjoaa vielä sinne rinnalla maksutonta versiota. Ja tosiaan tämä oikeastaan toistaa tämä kalvo suunnilleen sen, mitä jo aikaisemmin sanoin, eli datan ja menetelmien mahdollisimman suuri avaaminen on suositeltavaa akatemian näkökulmasta, ja tietyt rajoitukset on otettava huomioon, ja aineistohallintasuunnitelma tarvitaan. Ja aineistohallintasuunnitelmakin on oikeastaan sellainen asia, että minulle ei hirveästi jäänyt sitä kerrottavaa sen jälkeen, kun Mikko kertoi sen, että mikä se on, paljon laajemmin kuin minä ehdin tässä kertoa, joten idea on tosiaan siis se, että hakijat, kun he jatkossa hakevat rahoitusta, tästä syksystä lähtien ovat akatemialta rahoitusta hakeneet, pitäisi kuvailla aineiston keruu, sen käyttö ja sen jatkokäyttö aineiston tutkimuksen jälkeen. Ja ideana on, että lyhyt aineistohallintasuunnitelma toivotaan, kovin pitkiä kertomuksia ei ole tarpeellista ruveta kirjoittamaan. Ja tosiaan aineistohallintasuunnitelmassa kannattaa myöskin kuvata se, että niin kuin, mitä rajoitteita on olemassa tälle aineiston avoimuudelle ja miksi ne ovat olemassa. No, avoimeen julkaisemiseen nähden tietysti sellaisia harkinnanvaraisia juttuja on tästä avoimesta tieteestä sen edistämisestä, jotka liittyy siihen, että kaikki avoimet julkaisukanavat, joita maailmassa on, eivät ole välttämättä tieteenalansa parhaimpia julkaisukanavia.
on myöskin paljon erittäin matalatasoisia avoimen open access -julkaisukanavia, joita ei välttämättä kannata suosia sen takia, että ne ovat avointa julkaisemista. Eli idea on se, että niidenkin julkaisukanavien, joita akatemian rahoittamat tutkijat käyttää tai harkitsee käyttämänsä hakemuksissaan, pitäisi olla kuitenkin korkeatasoista julkaisemista. Ja tosiaan datassa kannattaa ottaa huomioon tutkimusetiikka ja erilainen lainsäädännön ympäristö. Ja oikeastaan aikaisemmissa esityksissä on jo tullut esiin se, että mitä taidealalla voi tarkoittaa esimerkiksi tällainen niin kuin, ehkä tutkimuseettiset kysymykset voisin kuvitella, että on monesti hyvin samantyyppisiä kuin monilla muillakin aloilla. Meillä on esimerkiksi yhteiskuntatieteissä tai lääke- ja terveystieteissä hyvin paljon sellaista aineistoa, joka siis on niin henkilökohtaista, käsittelee ihmisten henkilötietoja ja muuta. Sitä ei kerta kaikkiaan voi oikein anonymisoida edes niin, että se olisi, sitä voitaisiin antaa avoimesti saataville tutkimuksen päättymisen jälkeen, vaan se on salattava ja siitä ei oikeastaan ole hyötyä sitten niin kuin muille tutkijoille tutkimuksen jälkeen. Mutta mä oon ymmärtänyt, että ehkä nimenomaan tekijänoikeuskysymykset on just semmoinen juttu, mikä taidealojen niin kuin aineistoja koskee ennen kaikkea. Ja tieto tosiaan siitä, että mitä rajoitteita avoimelle tieteelle on ja avoimelle aineistojen avaamiselle on ehkä siellä niin kuin tieteenalojen tutkijoiden keskuudessa parhaiten, että akatemia ei halua ruveta täältä ilmoittamaan, että niin kuin mitä olisi syytä pystyä avaamaan ja niin edelleen, vaan nimenomaan haluaa jättää sen niin kuin harkinnan ja näkemyksen ja tiedon eri alojen tutkijoiden keskuuteen. Mutta tärkeää on se, että tämmöiset rajoitteet kerrotaan, koska periaatteessa kuitenkin on olemassa se akatemian peruslinjaus, että aineistojen, menetelmien ja julkaisujen tulisi mahdollisuuksien mukaan olla mahdollisimman avoimia. Kiitos.